mahtava, oli toi yörukous. Ja tuota, samaaikaisesti Turussa ja täällä Hämeenlinnassa ja tuota, oli aika paljon rukoilijoita liikkeellä, kiitos Jumalalle. Oli mahtavaa, oli niinku kerrankin aikaa eri aiheiden kanssa ja yllättävän paljon oli Turussa porukkaa, halleluja, siellä rukouksessa, niin siitä voisi tulla hyvä tapa, miten olisi, kerran kuussa. Siellä missä meidän lähetyssaarna Kirsi Nyrhinen on, niin siellä Mombasassa, niin siellä on perjantai-ilta sitten rukousyö. En tiedä onko joka perjantai, mutta täytyy kysyä Kirsiltä, mutta että se on tuota, ihana asia. Ja tuota, jotkut treenaa niinku omaa kroppaansa ja pelkästään tätä aikaa varten, mutta tuo on just sellaista, kun rukoilee useamman tunnin niin kuin oikein muiden kanssa, muut niin kuin innostaa itseensä, niin se on niin kuin sitä hengelliset lihakset kasvaa. Kuinka moni kokee tänä aamuna? Halleluja! Kyllä on mahtavaa ollut. Niin kiitos kaikille, jotka on mukana ja tervetuloa tänne. Tästä tulee voimallinen tämä alkuvuosi ja semmoinen tuli mulle eilen siitä illasta semmoinen, että tulee niinku uutta viiniä ja uutta voimaa ja uutta tulta ja halleluja. Jumala tekee meissä kaikissa työtä ja meidän kautta. Amen. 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 Kiitos Jeesus. Tosi kiva nähdä kaikkia teitä. Ja oli mahtavaa rukoilla ja Jumala on puhunut tästä vuodesta, että se on tämä vuosi on niin ennalle asettamisen vuosi. Ja ennalle asettamisen vuosi seurakunnassa ja myös tässä Hämeenlinnassa ja meidän jokaisen elämässä. Ja niin kuin, ne asiat, mitä rukoiltiin eilenkin paljon, liittyy osittain seurakuntaan ja siihen näkyyn, joka Jumala on antanut seurakunnalle. Ja te olette niin kuin osa sitä näkyä. Te olette Jumalan sydämellä ollut jo niin kuin alusta asti, jo ennen niin kuin äitisi kohdussa jo Jumala niin kuin näki tämän suunnitelman ja näki tämän ajan ja näki niin kuin sut. Ja siellä jo hän niin kuin asetti tavallaan sinut siihen suunnitelmaan. Ja nyt on niin kuin tämä vuosi, niin on jotain sellaista, että Jumalan se hyvä suunnitelma sun elämässä niin kuin konkretisoituu, eli se tulee niinku tapahtumaan. Se ei ole vaan niinku toive tai se ei ole vaan se sana, jonka Jumala on puhunut joskus, vaan se tulee niinku, se on. Amen. Koska Jumalan sana on iankaikkinen, se on hänen sanansa on voimassa. Ja tänä vuonna niinku on se aika astua siihen sisälle, siihen kutsuun tai tehtävään, mikä Jumalalla on sinulle. Ja mä sain vuosia sitten sanan Jumalalta liittyy linnoitettuun kaupunkeihin ja varustettuihin niin kuin, Jumalan niin kuin, huoneisiin, mutta tämä on Jeremian kirjasta ja meillä seurakunnalla on tämä Jumalan antama näky tai sana liittyy tähän varustettuun kaupunkiin. Ja se koskee ennen kaikkea linnoitettu kaupunki tai varustettu kaupunki, se liittyy siihen näkyyn seurakunnasta. Että meillä on selkeä näky seurakunnasta. Mikä seurakunta on? Että seurakunta on Jumalan huone ja seurakunta on se paikka, jossa me niin kuin voidaan varustautua ja jonne me voidaan myös paeta turvaa. Tämän maailman niin kuin, kiusauksia, hyökkäyksiä ja sairautta ja syntiä pakoon. Ja ihmiset löytää toisensa. Ne, joilla on se sama näky, joilla on sama kutsu, löytää toisensa. Ja se on se meidän tehtävä tänä vuonna, tai on ollut jo vuosia niin kuin huutaa ja niin kuin pasuunalla ilmoittaa, että nyt on aika kokoontua. Nyt on aika tulla yhteen ja huutaa täyttä kurkkua. Me ollaan ehkä liian vaatimattomia. Me ollaan niin kuin sille, että katsotaan mitä tästä tulee. Et me nyt tässä pikkasen puuhastellaan ja me kerrotaan Jeesuksesta tälle pikkasen. Ja niin kuin, meillä on tämä näkyy, mutta en mä nyt tästä sen enempää teille halua kertoa. Mutta Jumala haluaa, että me huudamme täyttä kurkkua sen, mikä on Jumalan suunnitelma. Ja me ei pidä hävetä sitä näkyä tai kutsua, joka meillä on. Ja
ja se meidän pitää olla ylpeitä, että Jumala on puhunut meille tämän ja Jumala on antanut meille tämän mandaatin. Meidän täytyy uskaltaa niin kuin astua eteenpäin. Me ei pidä katsoa taaksepäin, mitä tapahtui vuosia sitten. Ja meillä jokaisella on historia, meillä kaikilla on niin kuin ne traumat. Meillä on kaikilla jotain sieluhaavoja, mutta silloin tapahtui niin. Entäs nyt tapahtuu niin? Voi tapahtua paljon pahempia asioita, mutta mitä jos tapahtuukin Jumalan tahto? Mitä jos tapahtuukin Jumalan tahto, että linnoitetut kaupungit nousee? Jumalalla on ihmisiä, ja niin kuin tässäkin kaupungissa sana sanoo, että niin kuin mulla on paljon kansaa tässä kaupungissa. Ja seurakunta tuli sellaisen rukouksen huone, jossa, niin kuin, jossa huudetaan täyttä kurkua. Huudetaan se Jumalan tahto julki sen paikkakunnan yli ja koko maan yli. Että ihmiset todella voi juosta. Tässä sanotaan, kuuluttakaa, niin lähdemme linnoitettuun kaupunkeen. Kuinka kukaan voi tulla, jos ei kukaan niin kuin kutsu tai huuda julki Jumalan tahtoa? Kuinka kukaan voi siis tulla uskoon, jos ei kukaan julista? Kuinka kukaan uskovakaan voi tulla Jumalan tahtoon siihen alkuperäiseen, jos kukaan ei niin kuin ilmoita sitä? Ja meidän tehtävä on kuuluttaa Jumalan tahto. Niin sen takia säkin olet täällä tänään, koska Jumalalla on suunnitelma. Ja Jumala haluaa sisällyttää sinut siihen suunnitelmaan. Amen. Ja meillä on mahtava tulevaisuus. Meillä ei ole niin mitään pelättävää. Meillä ei mitään syytä niin arkailla. Mikään ei voi mennä pahemmin pieleen kuin se, että sä pysähdyt ja jätät tekemättä Jumalan tahdon. Silloin, niin kuin, silloin ainoastaan Jumalan työ voi pysähtyä, kun sä et ota askelta eteenpäin. Sä oot niin kuin Mooses siellä meren rannalla, kun Faarao tulee takaa sotajoukkojen kanssa. Ja sulla on oma kansa siinä ympärillä ja kansa kysyy, mitä me nyt tehdään. Sieltä tulee Faarao ja ne tappaa meidät. Niin Jumala on Mooseksen edessä ja Mooses valittaa Jumalalle, että mitä mä nyt tässä teen. Niin mitä Jumala vastaa? Jumala sanoo, miksi sä tee mitään? Se on se, mitä Jumala vastasi Moosekselle. Miksi et tee mitään? Ja Mooses niin kuin kysyi Jumalalta, niin mitä tässä? Mitä mä teen? Nyt on meri edessä ja vihollinen tulee ja kansa napinoo ja kohta kivittää. Mutta niin Mooses kääntyi Jumalan puolelle, mutta Jumala vastaa takaisin, miksi et sä tee mitään? Mooseksella oli sauva. Jumala oli antanut sen auktoriteetin. Yes. Se voima oli niin kuin siinä sauvassa. Hän oli antanut Moosekselle tehtävää ja kutsun ja näyn, että vie kansa pois orjuudesta. Yes. Vie kansa luvattuun maahan. Se oli selkeä sanoma, selkeä tehtävä. Ei siihen tarvinnut niin kuin väliaikatietoa, että mikä se oli se tehtävä, mitä mun piti tehdä. Me ollaan uskovat, ollaan sellaisia. Me niin kuin kysellään, että kun Jumala puhuu meille, niin mä vieläkin niin kuin kysyn uudelleen. Rukoillaan Jumalan tahtoa tässä tilanteessa. Sä tulet pastorilla ja pyydät esirukousta, ja että mulla on tää haaste, että mulla on tämmönen ongelma ja synti elämässä. Ja sitten rukoillaan ja sitten saadaan Jumalalta vastaus. Sitten menee viikko tai kaksi, niin sä tulet uudestaan. Rukoillaan tää asian puolesta, että mulla on tää ongelma. Mikähän Jumalan tahto tähän tilanteeseen? Tiedättekö, Jumala ei vastaa tyhmille, tyhmiin rukouksiin. Jumala puhuu kerran, Jumala ilmoittaa tahtonsa ja hän ei muuta sitä sanansa. Ei me tarvi, siis ei ole väärin rukoilla ja pyytää johdatusta ja vastauksia, mutta on hölmöä mennä saman asian kanssa uudelleen ja uudelleen Jumalalla, koska Jumalalla on sama vastaus siihen kysymykseen. Jumalalla on edelleen sama kutsumus sun elämään, niin se, hän ei muuta sitä myöskään seurakunnan kohdalla. Ja nyt seurakunta on Jumalan paras ja Jumala toimii ja tekee työnsä maan päällä ainoastaan seurakunnassa. Jumala rakastaa kaikkia kristittyjä, kaikkia uskovia, kaikkia syntisiä pakanoita, mutta hän haluaa tuoda kunniansa julki seurakunnan kautta. Yes. Koska se vaan toimii niin. Se on vaan se Jumalan työkalu maan päällä on seurakunta. Tämä katoava maailma, ainoa toivo on elävä Jumalan seurakunta. Ja mahtavaa, että sä oot täällä tänään. Mahtavaa, että sä oot innoissasi rukoilemaan ja vaikka oot rukoillut koko viime yön, niin rukoillaan yhdessä. Nostan kaikki seisomaan ja rukoillaan hetki ja pyydetään, että se Jumalan alkuperäinen niin kuin todella tulee meidän elämään Jeesuksen nimessä ja ettei me hävetä sitä tai ettei me niin kuin kielletä sitä eikä me kyseenalaisteta sitä, mitä Jumala on
rukoilemme, Herra, että sinun seurakunta tälläkin paikkakunnalla Jeesuksen nimessä saa nousta ja olla kirkas. Jeesuksen nimessä me kiitetään, Herra Jeesus, että sinä peset pois kaiken sen pettymyksen ja syyllisyyden ja niin kuin se oma voipaisuuden. Ja Herra, että me turvataan vain sinun tänään Jeesuksen nimessä. Kiitetään tänä päivänä, sinä saat puhua elämän sanoja tämän meille jokaiseen sydämeen Jeesuksen nimessä, halleluja. Ja kiitos, Herra, että sinä olet lähettänyt meidät voitokkaaseen taisteluun. Ja me kiitetään, että me saadaan kantaa kunniakkaasti sinun nimeä tämän maan keskelle, tähän kaupunkiin, näiden ihmisten elämään, jotka on Hämeenlinnan alueella Jeesuksen nimessä. Kiitos, Herra Jeesus, että evankeliumin sanaa saa levitä ja Hämeenlinnassa ja seurakunnan kautta, halleluja, Jeesuksen nimessä. Amen, amen. Kiitos, Herra Jeesus. Nyt on varmaan aika ylistää, eikö niin? Meillä on ylistysryhmä tulossa. Amen. Jeesuksen nimessä. Amen. Halleluja. Kiitos, Jeesus. Mahtavaa pasuna ääni. Kiitos, Jeesus. Tiedätkö, Jeesus sanoi, että anokaa taivaalla sitä isältä, mitä ihminen te tahdotte, että teidän ilonne olisi täydellinen. Amen. Jeesus opettaa meitä rukoilemaan, niin kuin, käyttämään hänen nimeään. Jeesus sanoo, kun te rukoilette, rukoilkaa minun nimessäni taivaalliselta isältä, mitä ihminen tahdotte. Ja nyt meillä on paljon rukousaiheita. Mä en tiedä, onko täällä kiitosaiheita, mä en ole käynyt näitä läpi, mutta tässä on paljon asioita. Varmasti on kiitosaiheitakin, mutta on monenlaista haastetta, ongelmaa, sairautta. On kiitosaiheitakin on täällä. Olen saanut tällä viikolla todistaa Jeesuksesta. Tiedättekö, no mä voisin sanoa oikeastaan, ei se oikeastaan kiitosaihe, vaan se sun velvollisuus. Totta kai on hyvä, että sä kiität siitä, että sä oot tehnyt sen, mikä sun täytyy tehdä. Mutta mä niin kuin haluan rohkaista, että se on hyvä niin kuin antaa kiitos siitä, että mä uskalsin tehdä sen. Yes. Mutta ennen kaikkea mä haluan rohkaista, että se on sun velvollisuus todistaa Jeesuksesta. Mutta mahtavaa, että oot kirjoittanut tämän ylös ja se on totta. Kiitos siitä, että on niin kuin ne halu viedä evankeliumia eteenpäin, että vaan lisääntyy. Kiitos, Jeesus. On läheisten puolesta rukous aiheita ja asioita. Paljon on myös syöpä, sairautta ja aikuisten lasten taloudelliset tilanteet ja sellaiset. On paljon asioita, paljon sairautta, paljon haasteita, huolia, mutta Jeesus on ristillä maksanut sen hinnan. Ja tiedättekö, nämä Jumala haluaa, että nämä rukousaiheet, mitä niin kuin meille tulee ja mitä meillä on, että kun me otetaan nämä asiat ja viedään nämä Jumalalle, niin todella me saataisiin nähdä se Jeesuksen sana, että teidän ilonne olisi täydellinen. Ja meidän ilo tulee täydelliseksi siinä, koska kun Jumalan tahto saa tapahtua. Ja Jumalan tahto on parantuminen, Jumalan tahto on eheytyminen, Jumalan tahto on niin kuin ennalle asettuminen ihmissuhteissa tai sieluhaavoissa. Et tulee niin kuin tasapaino meidän elämään. Ja Jeesus tuli tuomaan sen tasapainon. Jeesus tuli tuomaan sen, mikä meni rikki meillä ihmisillä. Jeesus itse sanoi, että hän ihmisen poika on tullut etsimään ja pelastamaan sitä, mikä on kadonnut. Ja näillä ihmisillä, näissä tilanteissa on todellakin jotakin kadonnut. Jotakin on hävinnyt siitä Jumalan parhaasta. Ja me tiedetään, että mikä sen on tuonut. Sen on tuonut synti. Synnin kautta on tullut nämä ongelmat, voi sanoa näin, nämä ongelmia, mutta näihin ongelmiin on ratkaisu ja ratkaisun nimi on Jeesus. Ja nyt me rukoillaan Jeesuksen nimessä ja Jeesus on antanut meille auktoriteetti ja meidän seurakuntana auktoriteetti niin kuin sitoa asioita täällä maan päällä. Jeesus itse sanoi, että meille on annettu se voima tai auktoriteetti sitoa asioita ja myös päästää asioita. Kun me sidotaan sairautta, me sidotaan näitä ongelmia, mutta me myös vapautamme samalla niin kuin Jumalaa toimimaan näiden ihmisten elämässä näissä tilanteissa, niin yes. Nyt me rukoillaan kaikki nostaa seisomaan. Ollaan niin kuin mukana tässä ja niin kuin tämä on sun elämästä kyse ja voi ollakin sun elämästä kyse, niin rukoile ja niin kuin sano ja niin kuin tuo nämä ihmiset
jätettiin Jumalalle tiettäväksi ja niin julistetaan Jeesuksen veren voittoa näiden ihmisten elämään Jeesuksen nimessä. Me kiitetään taivaallinen Isä, että sinä olet pojassasi Jeesuksessa vapauteen vapauttanut nämä ihmiset ja nämä tilanteet, herra, sinä sinulla voitto näihin olosuhteisiin, näihin haasteisiin, näihin ongelmiin, näihin mahdottomiin tilanteisiin, herra, me kiitetään, että sinä olet tullut ja sinun veresi on vuotanut, että meillä rauha olisi, että meillä olisi terveys sinun haavojesi kautta, että Jeesus, sinä tulit tekemään myös tyhjäksi kaikki perkeleen työt, ja me julistetaan vapautta näille ihmisille, me vaan niin kuin me sidotaan perkeleen työ ja sairaus ja niin kuin nämä ongelmat Jeesuksen nimessä, me sidotaan niitä Jeesuksen nimessä ja me vaan vapautetaan seurakuntanakin, me niin kuin vapautetaan vaan Pyhä Henki sinua toimimaan ja vapautetaan Jumalan tahto näiden ihmisten elämään Jeesuksen nimessä, että meidän ilomme olisi täydellinen, että näiden ihmisten ilo olisi täydelliseksi Jeesuksen nimessä, ja me halutaan kaikki kiitos, kaikki kunnia, kaikki ylistys Jeesus sinulle aina ja kaikkisesti. Amen. Amen. Kiitos Jeesus. Istukaa, olkaa hyvä. Halleluja. Kiitos Jeesus. Ja on saatu rukousvastauksia ja kiitosaiheita. Ihan tällä viikollakin on saanut puheluita ja on saanut kuulla, kuinka niin kuin ihmiset, jotka on pyytänyt esirukousta ja tullut seurakuntaa ja niin kuin haasteiden kanssa, niin on saanut niin rukousvastauksia, parantumisia ja työpaikkoja ja monenlaisia asioita. Jumala kuulee ja hän odottaa saavansa tilaisuutta niin kuin vastata rukouksiin. Ja sen takia meidän pitää rukoilla, sen takia meidän pitää nostaa näitä asioita ja rukoilla ihmisten ja asioiden olosuhteiden puolesta. Se on meidän tehtävä. Halleluja. Kiitos Jeesus. Se on mahtava asia. Mahtava asia niin kuin olla niin kuin voi sanoa näin, siunauksen välikappaleena. Siis se on niin kuin se, mitä Jeesus teki ristillä. Hän haluaa tuoda sen tänne maan päälle. Hän haluaa, että jokainen ihminen on osallinen siitä. Ja siinä hän tulee käyttämään sinua. Hän ei niin kuin evankeliumin julistamista eikä esirukouksia tehtävää, esirukoustehtävää antanut enkeleille. Vaan hän antoi sen ihmiselle, hän antoi sen sinulle. Ja sun tehtävä on niin kuin tuoda se, mitä Jeesus teki todelliseksi näiden ihmisten elämässä, jotka on sinun ympärillä, jotka ottaa yhteyttä sinuun. Jotka tulee ehkä kadulla puhumaan sulle jostain tilanteesta, jostain syystä. Ne saattaa sanoa, että mä en tiedä, minkä takia mä avaudun sulle ja kerron näistä asioista, mutta he näkee sinussa on se vastaus. Sinulla on niin kuin Jumalan henki ja sinulla on, niin kuin, sinulla on vastaus tämän maailman huutoon, niin älä niin kuin välttele sitä kohtaloasi tai tehtävääsi. Se on sun tehtävä. Samalla tavalla kuin se todistaminen on sun tehtävä. Niin sä todistat Jumalasta sillä, kun sä rukoilet näiden ihmisten puolesta, ja se todistus on vahva silloin, kun Jumala ilmestyy siihen tilanteeseen. Ja Jeesus sanoi, jos te ette usko minun sanojeni tähden, uskokaa minun tekojeni tähden. Ymmärrättekö? Se on Jumala niin kuin haluaa todistaa omaa hyvyyttään eri tavoilla. Kaikille ihmisille löytyy keino. Jumalalla on avaimet jokaiseen sydämeen. Kaikki ei usko julistettua sanaa, mutta ihminen saattaa uskoa, kun hän kokee Jumalan parantavan voiman. Kun hän kokee Jumalan läsnäoloa sinun kautta, niin ihminen uskoo. Mä uskon, että ei ole sellaista ateistia, joka niin kuin sanoo, että ei ole Jumala todellinen silloin, kun Jumala ilmestyy. Jumala on todellinen. Ja jokainen ihminen Jumalan läsnäolossa tunnistaa, että niin kuin Jumala on. Ja, mutta, niin kuin, mutta meidän tehtävä on välittää se Jumalan todellisuus tähän maan päälle. Niin sen takia sä oot seurakunnassa, sen takia Jumalalla on sulle kutsu ja tehtävä. Ja sen takia meillä on seurakunta. Ja nyt on hyvä aasinsilta hypätä antamiseen. Meillä on tehtävä. Ja uhripuheet on ihania puheita. Mä en ole pitkään aikaa saanut puhua uhripuhetta, nyt menee vähän aikaa, niin mä kerron. Siis uhripuhe, se on vaan puhe. Mutta kerrotaan antamisesta. Ja uhripuhe pitäisi olla semmoinen, että se kannustaisi tai innostaisi meitä antamaan. Amen. Ei sillä tavalla, että mä niin kuin masennun, kun puhuttiin rahasta. Raha on vaan rahaa. Et sä tarvii taivaassa rahaa. Täällä maan päällä me tarvitaan vähän.
toimii meidän kautta ja Jumala toimii tässä maailmassa, joka on niin kuin rahaan sidottuna. Ja me tarvitaan niin kuin tähän työhön, me tarvitaan varoja. Ja sen takia Jumala haluaa käyttää siinäkin sinua. Se on yksi syy. Mutta mulle tuli tuossa mieleen tämmöinen vertaus. Ei tämä vertaus ole. Tämä on ihan Raamatusta suoraan tämmöinen, kun Jeesus menee tänne temppeliin. Matteuksen evankeliumissa. Mulle tuli vaan tämä mieleen. Tämä on mahtava kohta Raamatussa. Ja tämä ei ole missään muussa evankeliumissa mun mielestä kuin Matteuksen evankeliumissa. Niin puhutaan temppeliveron maksamisesta. Ja Jeesus menee Pietarin kanssa temppeliin. Tässä mä luen teille muutaman jakeen täältä. Tämä on todella mielenkiintoinen. Odottakaa vaan. Heidän saavuttuaan Kapernaumiin temppeliveron kantajat tulivat Pietarin luo ja sanoivat, eikö teidän opettajanne maksa temppeliveroa? No, mä kohta jatkan lisää. Mutta temppeliveron kantajat tuli Jeesuksen luo. Me ei makseta täällä temppeliveroa. Jotkut maksaa, jotkut kirkollisissa maksaa kirkollisveroa. Mutta niin kun me maksetaan niin kun vapaaehtoista lahjaa. Meitä ei vaadita veroa, meitä ei niin kun sen takia, että joku laitos tai joku ottaa meitä jotakin sen takia, että me ollaan jossakin mukana. Ja tavallaan se on niin kun semmoinen ulkopuolinen maksu, mitä me ei, monet ihmiset pitää veroja niin kun ikävänä asiaa. Siis on se ikävä asia silloin, kun sitä maksetaan. Mutta se on hyvä asia silloin, kun sulla on jalka poikki ja sä saat ilmasta hoitoa. Tai silloin, kun sä nostat Kelan tukia, niin se on hyvä asia. Koska todennäköisesti, jos sä nostat Kelan tukia, niin sä saat enemmän valtiota, kun sä maksat sinne. Todennäköisesti. Tämä on vaan olettamus joidenkin kohdalla. Mutta siis, ymmärrättekö, temppeliveron kantajat tuli Jeesuksen luo ja pyytää niin kuin maksua Jeesukselta. Itse Jumalalta. He niin kuin hoitaa Jumalan huonetta ja ottaa sieltä veroja ja sitten Jumala itse tulee paikalle ja kysyy, annatko nyt verot tästä, että sä tulet tänne sun omaan kotiin. Sama kuin sä menisit omaan kotiin, joka sä oot omalla työlläsi hankkinut, omiin pikkukätösin tehnyt, niin sä meet omilla avaimilla sinne, niin siellä onkin kaksi kaveria seisoo siellä käsivoimassa. Että sä tulit tänne taloon, että sun pitäisi maksaa tästä. No totta kai Suomessa maksetaan paljon veroja, mutta siis ymmärrättekö mitä mä tarkoitan, että niin kuin tavallaan joku, joka niin kuin, jonka sä omistat, niin sä maksat siitä sen takia, että joku vaan keksii ottaa sulta jotakin siitä. Ja temppeliveron kantaa tulee Jeesuksen luo ja pyytää ja sanoo, että eikö, tässä sanoo Pietarille, eikö Jeesus maksakaan tätä veroa? Etkö sä maksa omasta talosta sitä, että sä teit sen itse ja maksat sen. Ymmärrättekö? Mutta Pietari sanoi, että maksaa. Hän vastasi, maksaa. Kun hän meni sisälle taloon, Jeesus ehätti kysymään häneltä. Jeesus tiesi jo, että ne oli keskustelu asiasta. Jeesus kysyi sitten Pietarilta, ennen kuin Pietari kertisi. Pietari oli kuin suu auki sanomassa, että Jeesus ehätti kysyä. Mitä mieltä olet, Simon? Keneltä maan kuninkaat perivät tullia tai veroa? Lapsiltako vai vierailta? Jeesus kysyy, että niinku, kuninkaat, perikö ne niinku vierailta sen veron vai niinku omilta lapsilta, omilta sukulaisilta tai vaimoltaan tai näin. Niin Pietari tietysti vastaa viisana miehenä, sanotaan tässä, että hän vastasi vierailta. Ja Jeesus sanoi, että lapset ovat siis vapaat. Jeesus sanoi, että lapset ovat siis vapaat. Ja Pietari totta kai, niin se on varmaan, että ei kuningas omalta lapseltaan vaadi veroja. Eikä mekään vaadita niin omalta lapseltamme veroja. Että sä asut tässä talossa, että sun täytyy maksaa veroa. Totta kai kun sä aikuisi, tulee 18 ja vähän yli ja täysikäinen. Ja jos meidän lapsi on siinä meidän nurkissa, niin kyllä mä niin vaadin, että mun lapsi niin osallistuu siihen kustannuksiin. Mitä nyt ei ole meidän ei tapahtunut. Koska me on muutettu pois kotoa, niin lapsetkin joutuu muuttamaan pois kotoa. Mutta siis ymmärrättekö, siis tavallaan niin kuin lapset on siis vapaat.
Jumalan lapset on vapaata siitä verosta, siitä taakasta, mikä niin kuin joku yrittää asettaa meidän elämään. Yes. Ja Pietari tässä niin kuin on sitten vähän Jeesuksen kanssa ja kuulee, että lapset on siis vapaat. Mutta mitä Jeesus jatkaa tässä sanoa, että mutta me, etten me loukkaisi heitä, mene ja heitä onkin järveen. Pietari on kalastaja. Ja ota sitten kalaa, jonka ensiksi saat. Kun avaat sen suun, löydät hopearata. Se oli 4 drakmaa. Ota se ja anna heille minun puolestani ja omasta puolestasi. Jeesus oli aika anteliassa, että okei, että me ja ongi ja ota se kala ja se raha ja tai se raha. Ja sitten sä saat myös se vero maksettu sinne. Niin tämä on aika ihmeellistä, tuntuu, että miten Jumala tällä tavalla hoitaa veroasioita ja rahaa. mutta mulla on sattunut, mä en paljon kalastanut ja saanut kaloja. Siis, mutta mä en ole koskaan saanut kalaa, jolla on rahaa suussa. On löytänyt kaikenlaisia asioita kalleista siis sisältä. Sieltä saattaa löytyä uistimia ja sieltä saattaa löytyä kaikenlaisia asioita. Kalojen sisästä. Tai suusta en ole koskaan löytynyt rahaa, eikä edes sieltä, jos on avannut kalan, niin sieltäkään löytynyt. Mutta mä oon löytänyt rahaa, kun on mennyt kalaan. Ja viime kesänä mulle tuli tää vertaus mieleen, koska se oli kesällä Uskofestivaalin jälkeen. Niin mä menin kalaan ja matkalla mun hienolle veneelle, niin mä löysin siitä polulta, löysin 100 euroa. Ja mun tuli heti tää mieleen, että niin kun Jumala huolehtii meistä, että meillä on niin kun maksaa se, mitä kuuluu keisarille tai mitä meiltä vaaditaan. Ja Jeesus sanoo toisessa kohtaa, että kun häneltä kysyttiin, kenen kuva tässä denarissa on, ne koetteli saada Jeesuksen ansaa. Jeesus sanoo siihen, että antakaa keisarille se, mikä kuuluu keisarille. Ja Jumalalle se, mikä kuuluu Jumalalle. Eli tavallaan meidän tulee niin kuin huolehtia niistä veroasioista ja vastuista ja maksuista. Mutta meidän tulee ennen kaikkea huolehtia siitä, mikä kuuluu Jumalalle. Ja se, mitä Jeesus opettaa läpi Raamattu ja mitä Raamattu opettaa meille, on se, että hän antaa meille kyllä varat. Hoitaa kaikki asiat. Hän antaa meille yllin kyllin, että me voidaan huolehtia velvollisuuksistamme ja meidän tehtävistämme täällä maan päällä. Ja niin se ei perustu siihen, että me niin kuin vaatimuksesta annetaan Jumalalle, vaan se perustuu rakkauteen, se perustuu itse asiassa liittoon. Ja me ollaan liitossa Jumalan kanssa. Se perustuu siihen, että mä niin kuin olen suostunut olemaan Jumalan kanssa liitossa tai että Jumala on suostunut minun kanssa liittoon. Ja siihen perustuu se huolenpito. Siihen perustuu se, että mä löydän rahaa tai sä löydät jostakin ihmeellisellä tavalla Jumalan huolenpito tulee sun elämään. Jeesus halusi näyttää Pietarille, hän halusi näyttää, että hän voi niin kuin millä tavalla tahansa huolehtia sinusta, sinun tarpeistaan. Sun täytyy kuitenkin huolehtia sun velvollisuudet täällä maan päällä. Me ei voida laiminlyödä, me ei voida edes niinku ylihengellisinä ajatella, että ei, se on vaan maallisia asioita. Jeesus huolehti kaikki asiat kyllä. Hän teki veroilmoituksensa ajallaan, hän maksoi veronsa ja kaikki niinku, mitä vaadittiin yhteiskunnan taholta. Hän huolehti asioista. Samalla tavalla meidän tulee huolehtia asioista, mutta Jeesus haluaa näyttää, että hän haluaa pitää meistä huolen yltäkylläisesti. Ja mitä ihmeellisimmillä tavoilla. Me ei tarvitse niin kuin ihmetellä, että millä tavalla mä tuun toimeen. Tänäkin päivänä, siis mä voin sanoa, tänä päivänä, siis mä sain vaatteita. Siis vaikka mä oikeasti en mä tarvii välttämättä vaatteita, mulla on vaatteita. Mutta Jumala haluaa antaa vaatteita. Ja siis Jumala haluaa niin kuin antaa. Ja se kaikki niin kuin, se huolenpito kuuluu niin kuin siihen liittoon. Jos mä huolehdin sen oman osani, niin Jumala huolehtii lopun. Ja jos puhutaan kymmenyksistä, jos mä niin kuin annan kymmenykset Jumalalle, 10%
niin Jumala huolehtii loput. Ajattele, meillä on, budjetti on kuitenkin se 100%, jos ajatellaan näin, että sulla on tietty määrä, mitä sä tarvit. Niin mä uskon niin vakaasti siihen, että se ainut, mitä meiltä vaaditaan, on se, että mä oon sitoutunut siihen liittoon. Että Jumala huolenpito niin kuin näkyy meidän elämässä. Me ei tarvitse niin kuin tuskailla, että miten se tulee. Se voi tulla kalan suusta, se voi tulla mitä ihmeisenä tavalla, mutta se tulee. Niin Jumalalla on keinot täyttää meidän tarpeemme. Nyt kaikki sitten kalalle. Kiitos Jeesus. Niin Jeesus niin kuin haluaa niin kuin sanoa, että lapset on vapaita verosta, mutta tämän maailman, missä me ollaan, niin meidän tulee niin hoitaa ne asiat. Meidän Jumala antaa siihen ne varat. Jumala niin kuin sanoo, että tässä on sulle ja tässä on se mun osuus. Ja niin kuin maksa se. Minä pidän sinusta huolen. Niin me voidaan niin kuin ajatella, että me niin kuin, kun me annetaan varoistamme. No ennen kaikkea, että sulla olisi se liittoasia selvä. Että sulla olisi kymmenysasia selvä. Tämä on niin kuin Jumalan keino pitää huolta meistä. Se ei ole mikään rangaistus, että Jumala sanoo, että anna mulle kymmenykset. Ei Jumala tarvii niitä rahoja. Jumala tarvii sinut. Hän tarvii sen luottamuksen, että sä oot sitoutunut häneen. Että hän voi uskoa sulle asioita. Kuinka Jumala voi uskoa sulle asioita, jos sä et uskalla tai uskoudu hänelle antamaan 10 senttiä sun eurosta? Oikeesti. Miten Jumala voi ajatella, että mä haluaisin tämän ihmisen kautta tuoda herätyksen, tai mä halusin antaa tämän ihmisen käsiin 100 miljoonia euroja? Jos hän ei luovu kymmenyksestä Jumalalle. Ja kun Jumalan lupauksessa sanotaan, että niin silloin hän avaa taivaan akkunat. Että hän täyttää meidän tarpeemme hänen rikkautensa mukaan. Jumala haluaa ennen kaikkea, että sä annat itsesi hänelle. Ja raha on vain yksi osa, mutta se on hyvin merkittävä osa tätä nykyyhteiskuntaa. Niin mä haluan rohkaista sua, jos sulla on kymmenysasia epäselvä, niin lue Malakian kirjaa ja innostu asiasta. Se on ennen kaikkea kyse on liitosta. Että ootko sitoutunut siihen liittoon? Ja jos sä sitoudut siihen liittoon, niin Jumala on sitoutunut siihen. Hän on sitoutunut ennen sinua siihen. Hän vaan odottaa, että sä täytät ne tavallaan sen pienen ehdon. Että hän voi siunata sua. Että hän voi ajaa tuhoa ja sirkat sinun elämästä pois. Ja avata taivaan akkuna sinun elämään. Kiitos Jeesus. Toinen asia on, kymmenykset on se semmoinen perusta. Se on perusta sille niin kuin Jumalan siunaukseen sinun elämässä. Mä puhun ihan rahasta, siis taloudellisesta. Siis, mä selvinnän asian vielä, jollakin on joku klikki täällä. Niin semmoinen taloudellinen vapaus. Me ajatellaan helposti, me ihmiset ajatellaan näin, että se liittyy jotenkin, että mulla on uusi auto tai mulla on omakotitalo tai mulla on jotakin enemmän kuin naapurilla. Mulla on isompi kesällä. Tai jotakin, niin se ei liity ollenkaan ulkoisiin asioihin, taloudellinen vapaus. Taloudellinen vapaus, niin kuin Jumalan näkökulmasta, taloudellinen vapaus tarkoittaa sitä, että sä voit tehdä Jumalan tahdon sinulle. Ymmärrättekö? Sä voit olla kuinka rikas tahansa, mutta sä voit olla todella sidottu sun varoihisi. Sä voit omistaa puoli Hämeenlinnaa ja silti sä et voi tehdä mitään, koska sä oot sidottu. Sun täytyy hoitaa niitä kiinteistöjä, sun täytyy hoitaa niitä laskuja, sun täytyy lähettää niitä kirjeitä ja täyttää veroilmoituksia. Ja sä et kerkeä minnekään, sä et voi lähteä lähetysmatkalle, koska sulla on tärkeitä bisneskokouksia. Ja sä oot sidottu siihen. Taloudellinen vapaus on jotakin, joka tarkoittaa sitä, että sä voit tehdä sen, mihin Jumala kutsuu sinua. Pietari eli taloudellisessa vapaudessa, kun hän seurasi Jeesusta. Pietari oli bisnesmies, hän oli kalastaja. Hänellä oli oma firma, Pietari ja pojat. Pietari ja veljet. Ja Galilean järven. Ahvenet.
tuosta mahtavaa firman nimi. Mutta ymmärrätkö, Pietari oli niin kuin, hän niin kuin elätti perheensä ja hänellä oli työntekijöitä. Ainakin Johanneksen Sebulonin pojilla oli, heillä oli muitakin, heillä oli isompi firma. Mä en tiedä, kumpi oli isompi, mutta siis ymmärrättekö, he oli mukana niin kuin elämässä ja he elätti itsensä työntekemiseen. Mutta sitten kun he lähti seuraamaan Jeesusta, se muuttui se tilanne. Mutta he eli niin kuin taloudellisessa vapaudessa, että he voi jättää sen maallisen ja elää sitä, mikä oli jumalallista tai jumalasta. Eli seurata Jeesusta, tehdä Jumalan tahto. Se ei ole väärin, ymmärrätkö, olla niin kuin mukana liike-elämässä tai tehdä bisnestä. Ei ollenkaan. Monet on kutsuttu siihen. Mutta on väärin niin kun, laiminlyödä Jumalan kutsu niin kun, rahan tai mammonan niin kun, edestä. Koska Jumala on luvannut, että jos sä niin kun, jätät elämäsi hänen käsinsä, hän pitää sinusta huolen. Ja niin kun, hän uudelleen niin kun, näyttää tämän tosiasia. Niin mä haluan rohkaista sinun maksamaan kymmenykset, olemaan liitossa Jumalan kanssa. Toinen asia, mitä mä rohkaisin sua, rohkaisin antamaan uhreja. Se on se, millä tavalla Jumala niin kun, tulee niin kun, tavallaan antamaan kasvun sille kylvölle, että sä voit enemmän niin kun, tehdä asioita. Huolenpito kuuluu meille, kun me hoidetaan kymmenykset, mutta uhrit ja annit on sitä kylvämistä. Me kylvetään johonkin. Kun mä laitan 10 euroa tai 20 euroa, mä voin odottaa, että Jumala niin kuin siunaa sen kylvetyn setelin tai rahan. Tai kun sä annat aikaasi Jumalan valtakunnan työlle, sä voit odottaa, että sä saat siihen kasvuun. Se on uhri, jonka sä annat. Se uhri on aina jotakin, että mä luovun siitä. Mutta sä tulet saamaan, koska sana lupaa, että kun me niin kuin jotakin annamme hänelle, hän on luvannut suunnata meitä. Hän on luvannut antaa kylväille myös siemen. Se siemen kuuluu, me niin kuin luovutaan siitä. Se on niin kuin maanviljelijä, sä kylvät sen siemenen, mutta sä myös odotat, että se tulee kasvamaan. Ei ole sellaista maanviljelijää, joka vaan heittelee siemeniä tuonne ja ajattelee, että eihän näistä nyt tule mitään, mä vaan heittelen näitä rahoja tuonne tai siemeniä tuonne. Niin älä sillä tavalla kylvä, äläkä kylvä sellaiseen työhön, joka ei kanna hedelmää. Kylvä sellaiseen työhön, joka kantaa hedelmää. Niin silloin sä tulet myös saamaan niin kuin paremmin sadon. Ja minkä takia Jumala haluaa saada, että sä saat satoa? Se on sen takia, että sä voisit kylvää enemmän. Jumala haluaa, että se tulee se kasvu. Älä ajattele, että mä tyydyn tähän vähän, että mä nyt olen kylvänyt tätä 2 euroa aina, kun mä käyn. Että se on hyvä kylvö. Se on ehkä hyvä kylvö, mutta Jumala haluaa, että sä kylvät enemmän. Jumala haluaa, että sä voit kylvää enemmän. Jumala haluaa, että sä voit kasvaa antamisessa. Että hänen valtakunta menee eteenpäin. Hän haluaa, että hänen suunnitelmansa menee eteenpäin. Niin ole rohkea, kun annat ja odota Jumalalta myös huolenpitoa. Odota, että hän siunaa sun antamisen Jeesuksen nimessä. Niin rukoillaan ja kerätään tämä lahja. Tämä menee seurakunnan työhön. Meillä on mahtavat tilat ja meillä on jonkin verran kuluja myös. Ja me uskotaan, että niin kuin jokaisella paikkakunnalla, missä me niin kuin toimitaan, että se paikkakunta niin kuin tavallaan kantaa itse sen työn. Niin kuin on, se on niin kuin, mä uskon, että se on niin kuin raamatullista, että niin kuin, tavallaan seurakunta ottaa vastuun siitä työstä, että se menee ja kantaa niin kuin toimii tämä työ. Ja meillä on niin kuin, tietyt kulut ja me on pystytty niin kuin kattamaan ne, se on hyvä asia. Amen. Mutta mä uskon, että Jumala haluaa, että meillä jäisi paljon yli, että me voitaisiin tehdä jotain enemmän. Amen. Että me voitaisiin niinku satsata johonkin enemmän. Että me voitaisiin hankkia uusia asioita. Että me voitaisiin tavoittaa enemmän ihmisiä. Se on se Jumalan tahto. Ei se, että me just nippanappa, niukin naukin selvitään tulevaa päivää. Että jos mä tämän päivän vielä tässä selviin. Jumala haluaa, että sun ei tarvitse niinku sillä tavalla pinnistellä näiden asioiden kanssa. Että se vapauteen kuuluu vapaus. Ei se, että on niinku, rajat on tässä, että mun tili on niinku ihan kuivilla. Seurakunnan tili on kuivilla. Ei voi ajatellakaan mitään. Ei.
Ei se ole Jumalan tahto. Haloo? Se ei ole Jumalan tahto. Jumalan tahto on, että me voidaan tehdä, että meillä on niin kuin kaikkein hyvän työhön antaa. Myös seurakuntana. Ja mistä se alkaa se, niin kuin, tavallaan se hyvinvointi? Se alkaa siitä, että meidän niin kuin, Jumalan sana niin kuin vaikuttaa meissä, että me ymmärretään, mitä hän tahtoo meiltä. Ja niin kuin seurakunnan niin kuin, hyvinvointi alkaa myös niin kuin jokaisesta uskovasta, jokaisesta jäsenestä. Jokainen jäsen niin kuin alkaa useampi alkaa niin kuin, ymmärtää sen, mitä Jumala haluaa todella. Amen. Kiitos Jeesus. Rukoillaan. Kiitos taivaallinen Isä. Kiitetään Herra sinun sanasta ja kiitetään Herra seurakunnasta. Ja kiitetään siitä, että me voidaan olla mukana sinun valtakunnan työssä. Ja Herra, me halutaan niin kuin antautua sinulle. Me halutaan olla liitossa sinun kanssa ja me kiitetään, Herra Jeesus, että sinä olet niin kuin kutsunut meidät elämään taloudellisessa vapaudessa ja niin kuin vapaudessa niin kuin kaikista tämän maailman sidoksista. Ja me kiitetään, Herra Jeesus, että sinä niin kuin olet neuvonut meille ja näyttänyt meille sanastasi ja niin kuin, sanasi kautta niin kuin ohjaa meitä. Ja me kiitetään, Herra, että sinun sanansa myös avautuu meille uudella tavalla, että me kaikki niin kuin todella ymmärrämme, Herra, sinun tahtoa enemmän. Jeesuksen nimessä. Ja Herra, kun me annetaan varoistamme, niin Herra, me halutaan antaa se rakkaudesta sinuun. Me ei anneta sitä velvollisuudesta, me ei anneta sitä pakosta, koska Herra, sinä sanot, että iloista rakastajaa, tai iloista antajaa sinä rakastat. Me kiitetään taivaallinen Isä. Me kiitetään siitä, että sinä rakastat meitä, koska silloin kun me ollaan niin vapaaehtoisesti antaudutaan sinulle, niin Herra, me halutaan luovuttaa tämäkin elämänalue kokonaan sinulle ja heittäytyä sinun käsiisi, niin kuin Pietari heittäytyy tai niin kuin opetuslapset heittäytyy sinun käsiisi, niin Herra, samalla tavalla me halutaan jättää koko elämämme, kaikki elämänalueet sinun käsiisi ja kiitetään siitä, että sinä olet luvannut pitää meistä huolen ja sinä olet luvannut, että sinä annat myös kylväjälle siemenen. Niin kiitos Herra jokaista eurosta, jokaista sentistä, joka tulee tähän kerättävään lahjaan. Me siunaan jokaisen iloisen antajan Jeesuksen nimessä. Ole siunattu. Aamen. Kiitos Isä. Sä näet tämän sanan, mikä on tulossa, niin Herra, avaa meidän ymmärrystä, että me voitaisiin ottaa vastaan sinun sanaa, että sä voisit auttaa jokaista niissä asioissa, mikä kullakin on haasteena, että me voidaan kaikki kasvaa ja mennä eteenpäin tänä alkaneena vuonna. Halleluja. Kiitos sun sanasta, että se on niin kuin kaksiteräinen miekka, joka erottaa meidän jokaisen elämässä sen, että mikä on hengellistä ja mikä on sielusta ja mikä on suorastaan lihallista. Niin Herra Jeesus, niin sinä voit auttaa meitä, niin pyydetään, että siunaa tämä sana ja auta mua tuomaan se oikealla tavalla uloskin Jeesuksen nimessä ja Isän kunniaksi. Pyhä Henki, kiitos, sä oot täällä meidän keskellä ja halleluja. Kiitos, sä hoidat meitä ja kiitos, että että sinun kanssa on todella, todella hauskaa ja mielekästä elää, Pyhä Henki. Kiitos tästä ihanasta tilaisuudesta ja kiitos Herra. Annetaan sinulle kaikki kunnia kaikesta hyvästä, mitä teet. Isä Jeesuksen nimessä. Aamen. Halleluja. Halleluja. Nyt voi kerrankin rehellisesti sanoa, että nyt on ääni kähenä rukoilemisesta. Rukousyöri. Yleensä ei voi näin väittää, mutta nyt voi jos me jostain kerskaillaan, niin me voidaan kerskailla Herrasta. Että meidän seurakunnassa tuolla Turussa oli pari ihanaa ihmistä, jotka antoi idean tästä rukousyöstä ja se oli tosi siunattu. Niin halleluja. Nimittäin me kun rukoillaan niin, ja sitten vielä hengessä, niin se rakentaa meitä ja se niin kun, todella paljon nyt sitä iloa ja vapautta ja kaikkea meillä. Halleluja. Mulla on yksi lyhyt sana ja tämä on semmoinen varmaan puolen tunnin setti, sä tuut varmasti siunatuksi, jos kuuntelet. Mulla on tämmöinen ajatus, mikä on saanut Jumalalta, että Jumalalle ensin. Ja tämä on semmoinen Raamatun periaate, että kun sä luet Raamattua, niin sä tulet huomaamaan, että Jumala ei tyydy siihen toisiksi tai kolmanneksi parhaaseen missään asiassa. Ei myöskään sun elämässä, niin se on vähän tämä uhripuhetta komppaava, mutta tämä liittyy koko meidän elämään, että meidän Jumala on silleen, no, hän on mustasukkainen Jumala ja hän on niin kuin kiinnostunut olemaan yhteydessä sinun kanssa ja häntä todella häiritsee se, jos sulla on niin kuin semmoisia muita tekijöitä, joille sä osoitat sellaista palvontaa tai rakkautta.
Eli Jeesus on tosiaan meidän sielumme rakastaja ja hän haluaa saada sinut kokonaan. Niin Raamatussa on kaikkialla tulee esimerkkejä tästä, mitä tarkoittaa se, että Jumalalle ensin. No mulle henkilökohtaisesti, mulla on ollut jo vuosikymmeniä sellainen, että mä oon ymmärtänyt, että mun pitäisi ensimmäiset hetket aamusta viettää Herran kanssa. Eli oon huomannut, että Jumalan sana avautuu minulle, kun mä en ole mitään muita asioita vielä kerennyt ajattelemaan. Sillä samalla hetkellä, jos mä otan kännykän, tai niin kuin nykyään tiedätte, tämä nykyajan vitsaus, ja koko ajan me yritetään, se on helposti tulee semmoinen, me ollaan liikaa sitä koko ajan, niin sillä samalla hetkellä, jos mä otan ensin sen kännykän, enkä ota Raamattua, niin semmoinen, ei se ole mikään lumous eikä taika, vaan se niin kuin jotain murtuu ja mun niin kuin, tulee muita asioita. Niin mä oon huomannut, että kaikista paras hetki on se aamu, eli Jumala haluaa se ensimmäisen. Kun sä avaat silmänsä, niin sä sanot Jeesus ja sitten mä möngin ylös ja etin jonkun lampun, missä voi niin kuin sytyttää valon ja sitten lukee Jumalan sanasta ne pätkät, mitä on, mä seuraan Raamatunluku-ohjelmaa, mä oon niin yksinkertainen ihminen, niin tässä on yksi kohta vaan, psalmi 5, mikä tukee tätä, mä en halua puhua omiani, en pelkästään halua perustaa mitään, mitä mä julistan, niin mun omaan kokemukseen, vaan Jumalan muuttumattomaan ja turmeltumattomaan sanaan, niin täällä sanotaan psalmissa 5, jae 4, Herra, aamulla sinä kuulet ääneni. Aamulla minä esitän pyyntöni sinulle ja odotan. No mä en sille aloita, että mä pyydän jotain, vaan mä niin kuin menen siihen sanaan ja täytyy myöntää, että lähes joka aamu mä saan siitä jotain ilmestystä. Hyvin harvoin mun tarvii vaan lukea sitä niin kuin kuiva teksti. Ei vaan Jumala todella puhuu, niin mä oon vaan huomannut, että sit jos mä jäisin nukkumaan, tai alkaisin puuhailla muuta, niin se tavallaan se tuoreus kärsii. Eli Jumala haluaa, että sinullakin on semmoinen prioriteetti. En tarkoita, että sun pitää tehdä aivan samalla tavalla, mutta sä voit kysyä Herralta, että mikä olisi se minun hetki, sinun ja minun aika. Että olisi vaan sinä ja minä, Herra. Niin. Ei olisi ketään muita. Mikään ei häiritsi sinun ja minun välejä. Niin. Halleluja. No. Niin Mä niin kun suosittelen, että kysy Herralta, että sitten vielä yksi upea Raamatun Jumalan sanan opettaja, joka on nyt jo lähellä 80, naisihminen, niin viime vuonna hän just se esitti sellaisen haasteen, että laita Jumalan sana ensimmäiselle sijalle elämässäsi. Yes. Niin mä niin kun ryhdistäydyin siinä jotenkin, mutta silti meillä on aina se tavallaan se kamppailu. Muut asiat yrittää tulla. Sä saatat herätä johonkin ajatukseen. Sinun pitäisi jotain tehdä tai hoitaa. Ei, laita Jumala ensimmäiselle sijalle. Se voi tarkoittaa, että sä rukoilet tai todella luet sanaa sillä hetkellä. Mutta Jumala ensin, se on semmoinen asia. Ja sitten mä ajattelen teidän nuorempien ihmisten elämää. Täällä on joitakin vähän nuorempia ihmisiä. Niin siinäkin on tällainen, että Jumala ensin. Mä oon huomannut, mä olin opettaja entisessä elämässä ja niin kuin lukio-opettaja. Ja mä niin kuin seurasin paljon nuorten elämää. Niin siinä on joku sellainen myös, että nykyaika yrittää, meidän yhteiskunta yrittää esimerkiksi, että kun sä lukion jälkeen lähdet noihin eri, mitä yhteiskunta odottaa sinun tekevän, niin surukseni huomasin, että se vaikuttaa uskovinkin nuoriin. He esimerkiksi sanoivat, että joo, mun on pakko hakea johonkin kouluun, kun mä haluaisin kyllä Raamattu kouluun, mutta sitten taas just joku Kelan tuki, niin kuin, että mä en saa tukea, jos mä en hae. Haloo! Jos sä laitat Jumalan ensin, niin sun ei tarvii koskaan välittää niistä Kelan tuista. Amen. Jeesuksen nimessä. Amen. Eli meidän täytyy nousta. Aattele Jumala, joka on luonut koko maailman kaikkeuden. Hän on voimallinen pitämään sinusta huolta. Eli jos Jumala puhuu sinulle, nuori ihminen tai vanhempi ihminen, koska joskus me joudutaan laittamaan elämän perusteita kuntoon vähän vanhempana. Itse asiassa meilläkin oli jo pari lasta, kun me lähdettiin koko sydämisesti seuraamaan Jeesusta. Niin silloin kun Jumalalle antaa se etusija, niin ei meidän ole tarvinnut koskaan pyytää. Me ei ole koskaan pyydetty asumistukea eikä mitään. Okei, me on välillä asuttu seurakunnan takahuoneessa. Mutta se ei ole mikään häpeä. Halleluja. Kiitos Jumalalle. Eli
sillä tavalla, että Jumalalle ensimmäinen aika. Esimerkiksi jos sä seurustelet tai sulla niin kun haluat rakentaa perhe-elämää tai muuta, niin mikä on parempi paikka kuin istua Jumalan sanan kuulossa puolison kanssa? Meillä ainakin, niin tuota, no meillä, kiitos kunnia Jumalalle, meillä ei ole koskaan ollut avioliongelmia, jos näin sanotaan. Tekin voitte todistaa. Joo, me ollaan aina oltu sellaisia iloisia, rakastuneita ihmisiä. Kaikki kunnia Jumalalle. Ei mitään. Mä olin todellakin nuorempana oikein avioerokandidaatti, mutta en ole enää. Eli tuota, se on Jumalan armo, että Jumala auttaa ja antaa ymmärrystä, jos on niin kuin huonot lähtökohdat siinä asiassa, niin Jumala voi auttaa sinua, että sinun ei tarvitse koskaan epäonnistua avioliitossa. Enää. Ja vaikka sä olisit joskus epäonnistunut tai sun vanhemmat olis eronnut tai ihan mitä vaan, sinun ei tarvitse erota. Amen. Et meidän niinku kielenkäyttö muuttus. Yes. Mä arvostan mun miestä, kun joskus kun joku niinku avioero, tai tää sanakin, hän niinku vihaa sitä sanaa, hän ei hyväksy, että sitä käytetään, niinku, koska se on niin vastoin Jumalan sydäntä. Se niinku repii, se on niinku jotain, joku inhottava sana. Niin tuota, niin, mutta meidän avioliitolle teki erittäin hyvää. Me saatiin uusi pohja, rakkaus. Me saatiin uusi pohja meidän avioliitolle, kun me käytiin raamattukoulua yksi vuosi yhdessä. Ensin me käytiin molemmat, kun meillä oli niitä pikkulapsia. Me käytiin ensin, Sami kävi ja sitten minä kävin. Ja sitten kolmas vuosi me käytiin yhdessä. Se oli paras vuosi. Niin tuota, ja sitten rukoiltiin siinä rintarinnan. Niin todella, että niin kuin ihmisen elämän kannalta, olitpa sä sinkku tai avioliitossa, niin just joku jos sulla on sydämessä, että sä menet raamattukouluun, niin todella se on tärkeää. Yes. Tärkeää antaa se aika sille rakentaa pysyvän perusta elämälle. Yes. Ja Jumala palkitsee, halleluja. Ei tarvi koskaan murehtia mistään. Halleluja, oi. Ihania muistoja tulvii. Ja sitten vähemmänkin ihania. Aina ei ole helppoa se Jumala valitseva tie niin kun seurataan. Ja sitten monet asettaa kyseenalaisesti, kun sä teet vähän eri tavalla kuin kaikki muut. Mutta älä välitä siitä seuraavaa Jeesusta. Halleluja. Ja sitten me kun ajatellaan tämä Jumalalle ensin, niin meidän elämässä tämä viikkorytmi. No me aloitetaan täällä Hämeenlinnassa vähän etuajassa. No, Raamatussa se alkaa jo illalla se päivä. Viikon ensimmäinen päivä on sunnuntai, niin me annetaan aina se paras aika Jumalalle. Paras aika viikosta annetaan Jumalalle. Ne muutama tunti, se on niin ihana aloittaa oikein. Mä muistan, kun mä olin vielä uskosta osaton, niin sunnuntaisin mulla oli todella semmoinen paha angsti. Monet suomalaiset kärsii sellaisesta oudosta olosta sunnuntaina, kun ne ei ole oikeassa paikassa. Ei ole tuota elävä Jumala seurakunnassa, kun sunnuntai on tehty, tai lauantai-ilta, on tehty niin kuin, että siellä ylistetään Jumalaa ja kokoonnutaan yhdessä muiden kanssa. Ja silloin koko loppuviikko menee ihana smoothisti, eikö vaan? No. Halleluja, ihana. Eli Jumalalle ensin. Kiitos Herra Jeesus. Otetaan yksi raamatun kohta tähän, just että yksihän noista käskyistäkin on tämä, että minä olen Herra sinun Jumalasi, älä pidä muita jumalia. Se on niin, kuin, niin helposti jotkut asiat yrittää luikerrella, että meille tulee niitä epäjumalia. Koska Jumalahan on henki ja me emme näe häntä, niin jotkut esimerkiksi mitä me katsotaan silmillämme voi helposti alkaa kietoa meitä. Mutta tuota, Jumala on tästä tosi tarkka, mutta hän ei niin kuin ole iskemässä sua millään, vaan hän haluaa auttaa sua, että teillä olisi se hyvä suhde isän kanssa. Niin katsotaan yksi raamatun kohta tuosta meidän uskon isästä Abrahamista. Halleluja. Kiitos Herra Jeesus. Se on tuolta ensimmäinen Mooseksen kirja. Oliko se 2? Glory be to God. Ihana Jeesus. Joo, tämä on Abrahamin koettelemuksesta. Eli Abraham oli niin kuin, hän oli uskon, hän todella joutui kamppailemaan, että hän sai lapsen, mikä oli niin kuin ihan ehdoton heidän tulevaisuuden kannalta. Ja sitten todella tämä lapsi syntyi, hän oli niin kuin tyyliin 100-vuotias. Eli hän oli aika pitkään, niin kuin, hänellä oli tätä kärsivällisyyttä. Sanahan sanoo sinullekin kannustukseksi, että uskon ja kärsivällisyyden kautta sinä saat periä, mikä luvattu on. Et kaikilla on varmasti joku asia, mikä vie vuosia, niin kun, et sä et näe vielä sitä vastausta, mutta sinä voit vahvistua uskossa. Ihan niin kuin Abraham, hän ei kattonut, voi että, mä näytän kyllä niin surkastuneelta.
Ei, Jeesuksen nimessä. Me voidaan puhua meidän kuolevaisille ruumiillemmekin, että nuoruutesi uudistuu. Ja Abrahamkin varmaan teki näin, koska hänellä sitä ikä oli kertynyt ja lapsi pitäisi saada maailmaa aikaa. Ja, mutta sitten kävi näin, niin kuin monta kertaa käy, että se siunaus, mikä Jumala antaa, niin alkaa tulla vähän liian tärkeäksi. Vähän tärkeämmäksi kuin se itse siunauksen antaja. Se on niin kuin just näiden, meillä on ollut muutamia omakotitaloja ja tällaisia. No me ei ole kiinnytty niihin, me on laitettu ne menemään. Joku ajattelisi, että me ollaan ihan hulluja, mutta en välitä siitä yhtään. Niin, niin voi olla, että jollekin uskovalle se siunaus, mikä on niinku pitkään odotettu. Siis mä oon tavannut uskovia, jotka sanoo, että mä oon niin ja niin monia kymmeniä vuosia tai niin ja niin monia vuosia haaveillut omakotitalosta. Se on ollut jotain sellaista niinku tosi voimakasta kaipuuta. Mutta sitten kun sä saat sen talon ja se on sulla, ja niin saattaa olla, että siitä alkaa muodostua epäjumala. Ihan mikä asia voi olla. Tai se upea auto, se. Sä puunaat sitä. Sitten, oi, nyt mä unohdin lähteä rukouskokoukseen, kun mun piti pesettää auto. Et siellä oli se autonpesutarjous. Ja mulla pitää, kun mä oon nyt saanut lopulta sen Jumalalta sen ihanan jutun, niin mun pitää se niin hyvässä kunnossa. Haloo. Se on vaan niinku semmonen lahja. Samoin omakotitalon hoito vie monilta uskovilta niin paljon aikaa, että he ei enää ehdi seurakuntaan. Oh, halleluja. No Abrahamille oli käynyt, että hänen pojasta oli tullut hänelle tällainen epäjumala. Se oli se Iisak. Iisak sitä, Iisak tätä. Ja mehän vanhemmat tiedetään, näin meille helposti lastenkin käy. Oi että se meidän poika on niin älykäs. Se on niin ihana ja sitten ja sen kanssa pitää tehdä, vielä luistelemaan ja tuonne ja toiminta ja kaikki satsataan siihen niinku. Mut sitten huhujaa, se tärkeä onkin unohtunut. Ai niin, seurakunta, ai niin. Eli tällainen tilanne oli tullut Abrahamille. Mutta Abraham oli, hän ei ollut todellakaan luopunut uskosta, vaan Jumala sanoi sitten hänelle, että 1 Mooses 22, näiden tapausten jälkeen siellä oli tapahtunut asioita. Jumala koetteli Abrahamia ja sanoi hänelle, Abraham, hän vastasi, tässä olen. Jumala sanoi, ota ainoa poikasi Iisak, jota rakastat, ja mene Moorian maahan ja uhraa hänet siellä polttouhriksi sillä vuorella, jonka minä sinulle sanon. No miten Abraham reagoi? No, meille on esimerkiksi tullut, että okei, nyt remontoitte tämän talon ja sitten syyskuussa myytte sen ja lähdette lähetystyöhön. Miten meidän pitää reagoida? Voi että, se on mun mummola, en mä voi sitä myydä. Ei, meidän pitää sanoa, kiitos Jumalalle, mä pääsen siitä vanhasta puukasasta eroon. Eikö se ole mahtavaa? Jumala on kutsunut mut viemään evankeliumia kaikille kansoille. Halleluja! Niin Abraham teki juuri näin. Hän sanoi, tässä sanotaan seuraava jae. Abraham nousi varhain seuraavana aamuna. Vielä. Varhain seuraavana aamuna. Siis Abraham ei sanonut, okei. Saanko mä vielä pari viikkoa nauttia tästä epäjumalan palveluksesta, että mä nyt vielä yritän, että voitaisiko tähän löytää joku balanssi, semmoinen tasapaino, semmoinen hyvä ratkaisu, että mä voin, niinku, Iisak on kuitenkin siinä ykkösenä mun elämässä ja sitten kuitenkin mä palvelen sua Herra, eikö joo? Ei vaan, tässä sanotaan, nousi varhain seuraavana aamuna. Heti ensitöikseen hän käsitteli tämän ongelman, hän ymmärsi, että jotain oli tullut hänen jumalasuhteen väliin. Niin oh my God. Halleluja. Niin heti hän lähti ja Abraham tunsi Jumalansa. Hän tiesi, että Jumala ei vaadi ihmisuhreja. Hän tiesi sen. Ja sitten hän sanoi sitten pojalle, että kyllä, kun poika ihmetteli, mitä se ollaan menossa tekemään, niin että missä se on se uhrieläin. Niin, joo, kyllä Jumala huolehtii siitä. Hän oli täysin varma, hän oli vakuuttunut. Ja sitten hän sanoi niille palvelijoillekin, me mennään pojan kanssa tonne vaan uhraamaan ja me tulemme sitten takaisin. Että hän tunsi Jumalansa. Mekin kun me tutustutaan Herran kanssa, me tiedetään, että hän ei koskaan vaadi tekemään meiltä mitään, mikä vahingoittaisi meitä. Halleluja. On niin ihanaa. Tuossa oli toi näissä raha-asioissa koskee myös sitä Jumalalle ensin. Se on se
niin kuin ensi hedelmät ja ensi niin kuin kymmenykset erotetaan siitä, se kerma siitä päältä. Niin. Maalaismaisemassa oli näin, että kerma kuorittiin siitä ja annettiin sitten papille. Mutta, se on niin ihanaa. Meillä oli tosi paljon, kun tiedätte, että me oltiin lähetysmatkalla tuo loppuvuosi. Tosi paljon oli sitten työtä, oltiin innoissa, aloitettiin taas työt, mutta sitten töitä hirveästi kasaantui. Ja välillä tapahtuu seurakunnassa sellaista, että me joudutaan tekemään myös semmoisia töitä, jotka ei kuuluisi meille. Semmoiset, niinku, muuten mä tykkään tosi paljon, tai niin kuin meidän tytärkin sanoi, että hän vaikka asuisi seurakunnassa. Me ollaan sellaisia, me vaikka asuttaisiin siellä, mutta sitten jotkut työtehtävät, mä vaan tiedän, että jonkun mun pitäisi tehdä, niin semmoiset vähän riepoo. Sitten mä olin tuossa semmoisessa tilanteessa sitten, että nyt mä pidän ihan vaan vapaan päivän ja on vaan Herran kanssa tuossa torstaina. Se oli niin ihanaa. Mä tajusin vaan sen, että mä todella elän sitä unelmaani todeksi Jeesuksen kanssa. Että niin kuin mitä 20 vuotta on haaveillut. Silloin me oltiin semmoisia aika nuoria ihmisiä vielä ja tosi niin kuin naiveja. Tai siis silleen, niin kuin, tietysti me oltiin raamattukoulukäyty. Me tiedettiin, että kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Ja meillä oli silloin semmoinen haave, että me ollaan niin kuin puoli vuotta vuodesta, silloin me asuttiin Ruotsissa, me luultiin, että me ollaan Ruotsissa puoli vuotta. Kiitos Jumalalle, että me saa olla Suomessa puoli vuotta vuodesta. Että me ollaan niinku puoli vuotta lähetyskentällä. Silloin me toteutettiin sitä muutamana vuonna, että se oli meidän lähetyskoulun jälkeen. Ja, et me lähdettiin niinku tuossa lokakuussa ja sitten me tultiin niinku huhtikuussa takaisin. Se oli sitä aikaa. Silloin ei ollut vielä niin yleisiä nämä halpalennot ja tällaiset. Eikä voinut itse buukata lippuja. Se oli aika vaikeeta sille, että piti pitkään etukäteen suunnitella. Että puoli vuotta suurin piirtein oltiin. Ja sitten oikeasti meillä ei ollut minkäänlaista halua olla johtotehtävissä niin kuin seurakunnissa. Ei oikeasti. Me autettiin. Me mentiin auttamaan jotain pastoreita tuonne eri paikkoihin. Ja ihan niin kuin semmoisia outoja juttuja. Ja Suomessakin sitten, niin kun muutettiin Suomeen, niin mentiin auttaa yhtä pastoria Keski-Suomeen. Se todella tuli niinku yllätyksenä, että nyt mä niinku tajusin sen, että me on päästy siihen, että me voidaan tehdä lähetystyötä vapaasti. Halleluja. Nykyisin se on vaan niin helppoa, että maailma on muuttunut tässä parissa kymmenessä vuodessa tai 15 vuodessa, että nykyään voi todella singahtaa ihan hetkessä mihin vaan, mihin Jumala kutsuu. Sitten meillä oli haave, että meillä on sellainen pieni asunto. Siellä silloin me ajateltiin Ruotsissa, mutta kiitos Jumala, että se on Suomessa nyt, et pieni asunto, että se siellä on niinku meillä sellainen tukikohta ja sitten me niinku toteutetaan Jumalan tahtoa eri puolilla, mihin hän kutsuu. Niin nyt on tosiaan ihme tapahtunut, mä niinku huomasin, että nyt me niinku eletään sitä meidän unelmaa. Pastori Sami on lähdössä esimerkiksi, eilen oli riemupäivä, tuli Intian viisumi. Hän lähtee Nancy ja Juhanin kanssa Intiaan, ihan vaan lyhyelle matkalle, että kun Nancy ja Juhan on tehnyt siellä kampanjoita. Ajatelkaa, heidän, niin kuin, jos voi sanoa, että on tollaisia ihmisiä, heidän niin kuin harrastus on ollut perustaa oma lähetysjärjestö. Siis tämä ei ole halveksiva, vaan tämä kunnioittava niin kuin harrastus, että kukaan ei ole heitä pyytänyt siihen niin kuin, muuta kuin Herra, että heillä on ollut sydämessä halu. Sami lähtee auttaa heitä, koska heillä on semmoinen pastorikonferenssi. Ja tiedätte, että Nancy ja Juhan ei ole ollut paikallisseurakunnassa pastorina, lähtee sinne ja sitten meillä on pari muuta matkaa kevään aikana. Niin oli ihmeellistä huomata, että Jeesuksessa niin kuin, todella ne unelmat toteutuu. Joo. Niin mä haluan sanoa sullekin, että todella niin Jeesuksessa, Kristuksessa sinun unelmat voi toteutua, kun sä lähdet seuraamaan häntä. Paitsi että tämä, sitten mä vitsailtiin Samin kanssa, että paitsi että tämä Suomen työ ja tämä, niin tämä on ihan semmoista bonusta. Ei me oltu suunniteltu tällaista. Että me tehdään Suomessakin niin kuin jotain niin kuin Jumalan valtakunnan hyväksi. Me ajateltiin, että me ollaan ne kesäkaudet vähän niin kuin silleen, käydään vaan jossain seurakunnissa ja vähän jotain pientä hommaa tehdään. Mutta Jumalalla on siis aina enemmän kuin sä osaat haaveilla. Sulla on joku unelma ja hän niin kuin toteuttaa sen, kun sä seuraat häntä ja tekee sen mahdolliseksi. Kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Halleluja. Joku ihmettelee.
No meillä on tuota, me kun opetetaan tästä taloudellista vapaudesta, niin tuota, joku luulee, että meidän seurakunta niin kuin kerää jotenkin kauheita summia rahaa ja tällaisia juttuja. Niin tuota, ja sitten joku on asettanut kyseenalaiseksi, että niin, että seurakunnan varoilla kun te matkustelette. No meiltä, sen takia mä vaan sanon, että me maksetaan kaikki matkat itse. Eli tuota, että tulee sellaista, koska kaikilla ihmisillä ei ole puhdas sydän. Jotkut haluaa puhua pahaa Herran työstä ja jotkut ei voi ymmärtää sitä, että joku valitsee lähetystyön omakotitalon sijaan. Mutta se voi olla ihan hyvä vaihtoehto ja luonteva, jos sä rakastat sitä, jos sä teet sen vapaaehtoisesti. Ei ole mitään väärin asua Suomessa ja rakentaa vaikka mitä hienoja pömpeleitä, jos sä nautit siitä ja toteutat Jumalan kutsua, mutta halleluja. Niin tota, on tosiaan ihana seurata Jeesusta ja Jeesuksessa tosiaan unelmat toteutuu. Mutta se toteutuu silloin, kun sä laitat Jumala ensimmäiselle sijalle. Jumala ensin. Yes. Halleluja. Vielä tuota noista asunnoista, et sä niinku surkuttele meitä, voi kauheeta, kun ei 3 omakotitaloa jo mennyt ja niinku jätetty. Siis meillä on nytkin oma asunto, se on vaan erittäin pieni ja sellainen. Moni voisi katsoa sitä, että onpa se surkea verrattuna niihin vanhoihin. Mutta just todettiin Samin kanssa, että ai ihana, tämä on niin ihana kämppä. Tämä on ensimmäinen lämmin asunto, missä niin kuin todella sellainen lämmin ja niin kuin kiva asunto. Eikä ole paljon sitten siivottavaa eikä muuta. Niin ette surkuttele meitä. Nyt tapahtui sellainen ihana asumisrintamalla tämä asia, koska varsinkin meille naisille asuminen on tärkeää. Meidän piti lähteä just sinne Turkkiin ja niin kuinkas ollakaan, me tultiin sitten sinne perille. No oli meillä vihiä, millainen se on se asunto siellä, siis se meidän Istanbulin koti. Mutta täytyy ensimmäisenä aamuna, kun mä heräsin, niin mä purskahdin niin kuin onnen itkuun. Mä niin kuin, että tällainen ihmisen kodin pitää olla. Viisi huonetta ja keittiö ja kaikki, kuule semmoiset tammiset ovetkin on niinku sellaiset, niinku hiottuu lasia ja tammeen ja näkymä Bosporinlahdelle. Se on totta, mitä Raamattu sanoo. Kun te luovutte jostain Jumalan valtakunnan tähden, niin teille annetaan niinku satakertaisesti. Ja nyt vielä kävi hauska juttu. Me ollaan menossa keväällä tonne Kirsi Nyyhisen Raamattukouluun auttamaan. Me autetaan Kirsiä, koska hän hoitaa toisesta maasta käsin Raamattukoulua. Eli hän pitää aina niin kuin ajaa sinne ja 2 viikkoa ja sitten taas takaisin, niin hän voi jättää yhden tommosen keikan väliin, kun me mennään Samin kanssa hoitamaan sitä, opettamaan siellä. Niin nyt kävi vielä niin ihanasti, me buukattiin sinne lennot, niin meno matkalla. Mä saan käydä siellä Istanbulin kodissa kastelee kukat. Jumala antaa meille sen kodin. Vaikka me voidaan luopua meidän omasta kodista, mutta niin kuin, vähänkö kiva. Se oli mä laitoin sinne vähän istutuksia ja ne on siellä ihan yksikseen nytkin. Ajatelkaa, Jumalalla on niin kuin varaa auttaa sinuakin sinun asioissa. Yes. Hänellä ei ole niin kuin, että voi kauhea, sille on se 24 neliö per henkilö varattu ja siinä pysykää. Ei. Jos sinä tykkäät jostain asiasta, no mä tykkään vaikka kukkasista. Niin kuin, jotkut naiset tykkää kukkaista, moni ei voi tajuta mitä ihmettä, ne on ihan hukkaan heitetty rahaa. Mutta se on semmoinen elävä juttu kotona ja näin. Musta on ihan tosi kiva käydä siellä Istanbulin kodissa. Ja siellä on yksi orkidea ja näin. Eli Jumalalla on, niin kuin, jos sä laitat hänet ensimmäiselle sijalle, niin ei ole mitään rajaa niissä, miten hän voi sua siunata ja ilahduttaa. Hän tykkää, että mä oon niinku hyvällä mielellä seuraa häntä, enkä niinku ajattele, voi kauhea, miksi mä luovuin siitä, että olin näin. Ajatelkaa, Abraham nousi varhain seuraavana aamuna. Heti lähti toteuttaa sitä Jumalan tahtoa. No ehkä sulle tuli joku asia tässä mieleen, että joku asia on sulle tämmönen epäjumala. En voi tietää. Pyhä Henki tietää. Mä en halua johdatella niinku ketään, että sitä ei toinen ihminen välttämättä edes näe. Välillä se näkyy. Välillä näkyy. Ihminen puhuu koko ajan jostain. Ulkoisesta asiasta. Jumala ihminen. Monesti se on just lapset tai sitten joku
me rakastetaan meidän lapsia ja me todella joka päivä rukoillaan heidän puolesta, mutta tuota, mikä asia ei kuitenkaan saa mennä niin kuin Jumalan paikalle. Niin tuota, jos sulla joku asia tuli mieleen, niin me voidaan rukoilla, että Herra, anna, että mä laittaisin sinut ensimmäiselle sijalle, että mä voisin saada sen ihanan elämän Jeesuksen kanssa. Halleluja! Se on tosi hauskaa seurata Jeesusta. Siis oikeesti. Me ollaan siellä pienessä asunnossa nyt kahdestaan ja meidän lapset on muuttanut tosiaan kotolta, tai me on muutettu pois kotolta. Ja, niin tuota, wow, tämä on, eikö tämä ole elämää? Halleluja! Ja ajatelkaa sekin, että te tiedätte perheenäitinä, miten vaikka, no mä oon jouluihminen, mä voin sanoa, että mä olisin varmaan häiriintynyt, jos ei olisi joulua, koska meidän niin lapsuudessa oli aika niukkaa ja oli niin niukkaa. Joulu oli ainoa aika, mulla oli synttärit just ennen joulua ja sitten joulu oli ainoa aika, kun mä sain esimerkiksi jotain, vaikka uudet lapaset ja pimpoon ja you know, millaisia oli 70-luvulla lahjat. Niin joulu oli mun mielestä niin kuin vuoden paras aika, niin mä oon edelleen sitä samaa mieltä, nimittäin talve ja kaiken pimeyden keskellä. Se on niin, kuin niin ihana. Niin totta kai mä aina suunnittelen joulua jo pitkä aika etukäteen. Nyt meillä on niin pieni koti, että meidän niin kuin perhe ei mahdu sinne jouluviettoon. Mutta oli aika kiva. Meidän lapset tuli sinne Istanbuliin. Mä maksoin, lentoliput ostettiin ja ne tuli sinne. Niin tälleen Jumala niin kuin auttaa, että kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Monet oli ihan... Ai ne tulee tänne niinku, tai niinku te. Miks ei tulis? Halleluja. Niinku että oikeesti, että jos sä luovut jostain. Meillä oli ihan kiva joulu. Halleluja. Vaikka ei ollut kinkkua, oli kebabia. Kebab oli. Mikä tää joulupöydän kunkku on kebab? Halleluja. Ja sitten oli tosi hauska, kun toi Sami puhui äitinsä kanssa, Anopin kanssa puhelimessa siinä ja miten teidän aattoilta etenee ja sitten me vitsailtiin, kun soi se ovikello siellä, se ala, se on semmoinen vartioitu, summeri soi ja niin sitten me huudettiin, pukki tulee, ja se oli se kebabmies, tuli tuomaan niitä valmiita ruokia. No nyt Anopille selvisi, että mä en ollut kokannut, halleluja. Kokannut, halleluja. Niin oli todella ihana joulu, niin et jos luopuu jostain niin kun, evankeliumin tähden tai Jeesuksen tähden, niin elämä ei muutu huonompaan suuntaan. Se muuttuu niin kun mielenkiintoisempaan ja hauskempaan suuntaan. Halleluja. Kiitos Jeesus. Ei ollut niitä, mitä nämä on, ei ollut niitä pandan niitä konvehteja meillä se oli sellainen tärkeä osa joulua aina se. Pandan konvehtit, meillä oli nyt niitä turkkilaisia herkkuja. Halleluja, erittäin hyviä. Mutta hei, nyt vielä hetki, eli jos Pyhä Henki puhuu sulle, että sulla olisi joku tällainen epäjumala. No mulla silloin, kun meillä oli ne omakotitalot, niin mun mielestä se ei ollut epäjumala, vaikka se vei tuhottomasti aikaa. Että siinäkin aikana mä palvelin Herraa, mutta joku muu asia, se voi olla joku pienempi juttu, se voi olla ihan sellainen vaan asia, mikä on tullut, sä tiedät, että se hiertää sun ja niin kun isän välejä, niin Jumala haluaa auttaa ja vapauttaa sua, että sitten halleluja, Jumala lisää sitten sun elämään sellaisia ihania asioita, joita vaan hän voi antaa. Ei voi niin kun, niitä ei voi niin kun millään niin kun ihminen hankkia, että Jumala antaa sellaisia asioita. Kiitos Herra Jeesus, kiitos Herra Jeesus. Että on tosi mahtavaa olla täällä Hämeenlinnassa, mutta niin oli siellä Istanbulissakin. Niin kuin että Jumala on voimallinen ja niin kuin laajentamaan meidän niin kuin ymmärrystä. Me ollaan hyvin sille rajoittuneita itsessämme ja hän haluaa, niin kuin, joku asia voi niin kuin pitää meitä jotenkin jumissa. Niin Pyhä Henki, kiitos Pyhä Henki. Herra Jeesus, sä oot niinku näyttänyt meille sanasta, että sä haluat, että me laitetaan Jumala etusijalle. Että näytä jokaiselle, mitä se tarkoittaa. Näytä minullekin, että jos on joku asia, mikä estää sinun tahtoa mun elämän kautta toteutumasta, että mä luopusin siitä ja laittaisin sen sivuun, että sinä voisit antaa
antaa se elämän ja yltäkylläisen elämän. Halleluja. Kiitos Herra Jeesus. Kiitos, että jokainen saa kokea, että mitä sinä Jeesus olet tullut tekemään todella, että minä annan teille elämän ja yltäkylläisen elämän. Että tosiaan ne rajoitukset, tai sitten jos joku asia sitoo jotakin Jeesuksen nimessä, niin, tai jos joku asia on muodostunut liian tärkeäksi, niin luovutetaan nämä, heitetään nämä epäjumalat. Herra siellä sanassa, niin ne aina hävitti ne epäjumalat ja ne niin kuin laittoi ne maahan ja tallone ja rikkoi ja näin, mutta Herra, me voidaan mielessämme todella ja ehkä joidenkin ihmisten elämässä tarvii jotain konkreettisia tekoja, että jos joku ihminen tai muu asia on muodostunut epäjumalaksi, niin että me niin kuin sanotaan ei sille asialle. Niin kiitos Herra Jeesus ja kiitos sä, että odotat, että me omassa voimassa tätä tehtäisiin, vaan me luotetaan täysin, että mistä sinä Pyhä Henki puhut, niin sinä annat voiman myös sen toteuttamiseen. Kiitos, tulee voima jokaiselle. Halleluja. Jokaiselle elää täysin vapaasti, että Jumala on ykkössijalla elämässä. Ajatellaan, mulle tuli kuva palkintovallista, mä oon urheilijasukua, niin siellä on se 1, 2, 3. Sä voit laittaa silmät kiinni ja miettiä palkintovallia. Siellä on kulta, hopea, pronssi. Niin Jumala ei hyväksy mitään, hänen täytyy olla siellä ykkös siellä korokkeella. Voittaja on Jeesus! Voittaja on Jeesus! Eli sit sä voit miettiä, sä voit vielä laittaa silmät vähän vaikka kiinni ja miettiä sitä palkintokoroketta. Siellä ensimmäisellä siellä tulee aina olla Jeesus. Ja sitten ne 2 ja 3, hopeet ja pronssit, niihin sä voit itse vaikuttaa. Sä voit aika vapaasti päättää, mistä sä tykkäät. Mistä sä tykkäät, mistä asioista, mitkä on hyviä ja rakentavia. Jumalalla on niin antoisa ja rikas elämä. Halleluja. Vaikka pastori Sami tykkää kalastaa, niin kyllä Jumala antaa hänen kalastaa. Yes. Halleluja. Ja sitten kun harvoin pääsee kalaan, niin myös saa aina saalista. Halleluja. Jossain vaiheessa silloin uskoelämä alkuaikana Sami on todistanut, että se oli niinku liian tärkeä. Se oli siellä ykköspaikalla, niin sitten se on siirtynyt sinne alemmille palkintokorokkeille, se kalastus esimerkiksi. Halleluja. Sitten on alkanut tulla isoja saaliita. Halleluja. Niin kiitos Herra Jeesus, että näytät, että sinä voit olla siellä ykkös, siellä korokkeella, kultamitali. Sinulle vain kuuluu se kultamitali, että ne hopea, että me voidaan arvioida meidän elämää sinun sanan valossa, että sinä olet ykkös siellä ja sitten ne hopea ja pronssisijat, ne on ihan, ja alpakkasijat, ja ne on sitten ihan neljäs alpakka. Ne on sitten siellä, miten kukakin haluaa järjestää tai kokea oikeaksi. Mutta se tärkeysjärjestys, kiitos Herra Jeesus. Kiitos sun antamasta pelastuksesta. Ja halleluja. Kiitos Jeesus, sinussa on kaikki, mitä me tarvitaan elämään ja Jumalan tuntemiseen. Isä Jeesuksen nimessä. Halleluja. Halleluja. Aamen, aamen, aamen. Mä oon saanut kiitos. Kiitos Jeesus. Mä oon saanut kyllä aika paljon siitä palautetta. Siis monet ihmiset on tosi ärsyyntyneitä, kun puhuu, että on taloudellinen vapaus tehdä sitä, mitä niin kuin kokee oikeaksi. Mutta niin kuin meidän vaan pitää niin kuin nauraa ja antaa olla. Eli ajatelkaa, mahtava asia on, kun me saadaan olla mukana Jumalan iankaikkisessa työssä ja suunnitelmassa. Me tullaan siis yllättymään taivaassa, mitä kaikkea on saatu aikaa. Jokainen meistä, jotka seuraa Jeesusta. Siis se, että sä kävelet kadulla, niin se on jollekin ihmiselle elämän. Hän olisi matkalla kuolemaan. Sä niin kuin pelastat niin monia ihmisiä iankaikkiselta kadotukselta. Niin on niin mahtavaa seurata Jeesusta ja niin kuin elää hänelle ilman kompromisseja. Niin elämästä tulee niin hauskaa. Halleluja. Halleluja, halleluja. Kiitos Herra Jeesus. Kiitos Herra Jeesus. Kaikki kunnia hänelle. Niin että siitä, että kun sä annat kunnia Jumalalle ja kerrot hänen tekemistä hyvistä asioista, niin osa ihmisistä tulee kateelliseksi. Mutta sanassa sanotaan, että kuka kerskatkoon, niin hänen kerskauksensa olkoon Herra. Amen. Niin kaikki kunnia Jumalalle. Halleluja. Amen. Heippa.